Tervetuloa Katekismuksen verkkokurssille tänne touhukkaaseen ja tuuliseen Jerusalemiin. Tämä jos mikä on sellainen paikka, jossa on hyvä kysyä, miten ja missä ihmisen tulisi rukoilla. Jeesus opetti omillensa yhden rukouksen. Sen alkusanat ovat Isä meidän. Kenellä on oikeus kutsua Jumalaa isäkseen? Ainoastaan sen, jolla Jeesus on veljenä. Siksi, että hän on meidän veljemme, meillä on kristittyinä, hänen omikseen kastettuina, ilo ja vapaus ja mahdollisuus kutsua Jumalaa omaksi isäksemme. Luther selittää tätä Isä meidän -rukousta. Jumala tahtoo tällä saada meitä uskomaan, että hän on meidän oikea isämme ja me olemme hänen oikeita lapsia, niin että rukoilisimme häntä turvallisesti ja täydellä luottamuksella, niin kuin rakkaat lapset armasta isäänsä. Jeesus siis tahtoo opettaa meille sellaisen suhteen Jumalaa, kuin lapsella on isäänsä. Lapsi pyytää isältä ja isä antaa vapaasti hyvästä tahdostaan. Tätä Jeesuksen omille opettamaa Jumalan lasten rukousta me nyt käymme tutkimaan. Tervetuloa matkaan. Isä meidän -rukouksen ensimmäinen rukous kuuluu: pyhitetty olkoon sinun nimesi. Miten Jumalan nimi sitten oikein pyhitetään? Tässä minun takana näkyy nyt kaksi paikkaa, pyhää paikkaa. Juutalaisten rukouspaikkana itkumuuri, eli Herran temppelin länsimuurin kappale, se kappale, joka siitä vielä on pystyssä. Ja niiden takana sitten taas Al-Aqsan moskeija ja Kallion moskeija, jonne muslimit kokoontuvat rukoilemaan. En tiedä, kuuluuko videolla, mutta takana pauhaa myöskin kirkon kellojen kalke. Ja juuri ennen tätä kuulimme muslimien rukoushuudon. Miten Jumalan nimi pyhitetään? Luther katekismuksessa selittää: Jumalan nimi on kyllä itsessään pyhä. Me siis emme voi mitenkään tehdä mitään, että Jumalan nimestä tulisi pyhempi kuin se jo on. Sillä Jumala itse on pyhä ja niin myös hänen nimensä. Mutta me rukoilemme tässä rukouksessa, että se pyhitettäisiin meidänkin keskuudessa. Me siis rukoilemme, että Jumalan nimi tulisi meidän käytössämme, meidän elämässämme, meidän elämän piirissämme pyhäksi. Miten se sitten tapahtuu? Kun Jumalan sanaa opetetaan selvästi ja puhtaasti, ja me myös elämme sen mukaan pyhästi Jumalan lapsi. Jumalan sana opetus ja Jumalan sanan mukainen elämä, se pyhittää Jumalan nimen meidän keskuudessa. Ja Luther rukoilee: siihen auta meitä, rakas taivaallinen Isä. Mutta kuka opettaa ja elää toisin kuin Jumalan sana opettaa, hän häpäisee meidän keskuudessamme Jumalan nimen. Siitä varjele meitä, taivaallinen Isä. Kun me siis rukoilemme, pyhitetty olkoon sinun nimesi, me rukoilemme kaikkea harhaoppia, väärää opetusta vastaan. Siinä onkin tekemistä. Toinen rukous, jonka Jeesus omilleen opetti tässä Isä meidän -rukouksen sisällä, on: tulkoon sinun valtakuntasi. Tässä minun selkäni takana on Öljymäellä valtava määrä juutalaisten ja myös muslimien hautoja odottamassa Messiaan valtakunnan tulemista. Ja he haluavat olla täällä parhailla paikoilla päästäkseen ylösnousemukseen ensimmäisten joukossa. Tulkoon sinun valtakuntasi, Luther selittää. Jumalan valtakunta tulee kyllä itsestänsä ilman meidän rukoustamme. Sitä me emme voi estää. Mutta me anomme tässä rukouksessa, että se tulisi meidänkin tykömme. Miten sitten Jumalan valtakunta tulee meidän tykömme? Kun taivaallinen Isä antaa meille pyhän henkensä, niin että me hänen armostansa uskomme hänen pyhän sanansa ja elämme autuaina täällä ajassa ja sitten iankaikkisuudessa. Jumalan valtakunta siis tulee uskon kautta meille ja meidän luoksemme jo nyt. Siitä on syytä olla kiitollinen. Täällä Getsemanen puutarhassa
On monta sellaista paikkaa, jossa Jeesuksen kerrotaan rukoilleen. Niin kuin ehkä muistat, niin Jeesuksen kiirastorstai-illan rukous oli: Isä, ota pois minulta tämä malja, mutta älköön tapahtuko minun tahtoni, vaan sinun tahtosi. Tämä sama rukouksen Jeesus opettaa meille Isä meidän rukouksessa, ja se on ehkä kaikkein vaikeimpia rukouksia ihmisen elämässä. Että minä en tiedä parhaiten, vaan taivaallinen Isä tietää parhaiten. Ja siksi silloinkin, kun tuntuu, että minun tahtoni olisi parempi, niin saan turvata siihen, että Jumalan tahto kuitenkin kaikissa tilanteissa on parempi ja paras asia, mitä minulle voi tapahtua. Kolmannesta rukouksesta Luther kirjoittaa: Mitä on, tapahtukoon sinun tahtosi? Jumalan hyvä armollinen tahto tapahtuu kyllä ilman meidän rukoustamme, mutta me anomme tässä rukouksessa, että se tapahtuisi meidänkin tykönä. Siis rukoilemme, että Jumalan tahto erityisesti meidän elämässämme tapahtuisi. Ja miten se sitten tapahtuu? Luther selittää: Kun Jumala tekee tyhjäksi ja estää kaikki pahat neuvot, hankkeet, kuten perkeleen, maailman ja oman lihamme tahdon, jotka eivät meidän salli pyhittää Jumalan nimeä, eivätkä hänen valtakuntansa tulla meidän tykömme. Ja kun hän vahvistaa ja varjelee meitä pysymään lujina hänen sanassaan ja uskossa aina elämämme loppuun asti, tämä on hänen armollinen hyvä tahtonsa. Lopulta me siis rukoilemme yksinkertaisesti: Taivaallinen Isä, vie meidät taivaan kotiin, pelasta meidät. Ja silloin kun se tapahtuu, Jumalan hyvä tahto meidän elämämme kohdalla on lopullisesti tapahtunut. Isä meidän rukouksen kolme ensimmäistä rukousta suuntaavat meidän katseemme Jumalaan ja hänen todellisuuteensa. Me pyydämme Jumalan nimen pyhittämistä, hänen tahtonsa tapahtumista ja hänen valtakuntansa tulemista meidän luoksemme. Ehkä Jeesus tahtoi, että me ensin katsomme Jumalaa ja hänen armonsa, ja sen jälkeen me rohkaistumme myöskin pyytämään häneltä apua omiin asioihimme. Näihin asioihin me nyt käännämme katseemme. Synti, anteeksi, antamus, jokapäiväinen leipä ja varjeltuminen kaikissa kiusauksissa ja vaaroissa.